Lounasta. Tosta vähän apetta. Ja kyllä sitä lihaa pitää olla. Kyytipojaksi juomaa. Ai raikasta, eiks niin? Ja tietysti viikon vihannekset mukaan. Vähän tomaattia ja kurkkua. Hetkinen. Pienellä vaivalla saisi kyllä jotain parempaakin. Pistetään perunat kiehumaan. Tosta vähän väriä ja vitamiineja lautaselle. Ja lihahan maistuu aina. Pikkupippurit päälle. Ai. Vähemmän sokeria juomaksi ja vanha kunnon ruisleipä kylkeen. Sitten ei muuta kuin herkuttelemaan. Nyt pysyy nälkäkin pois pidempään, eikä tää niin vaikeeta ollutkaan.